Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa mahdollisesti Suomen ensimmäisen DJI Pocket 4P testivideon ja unboxauksen pariin. Mennään unboxaamaan kamera. No niin, ja tervetuloa unboxailun pariin. Maininnan arvoista tässä Pocket 4P vlog-kombossa on se, että mukana ei tule ollenkaan laajakulmalinssi. Pocket 4 mukanahan semmoinen tulee siinä Creator-kombossa, mutta Pocket 4P sitä ei jostain syystä ole sisällytetty. Huomioitavaa on myös se, että täällä Suomessa myytävässä Pocket 4P vlog-kombossa pakettiin sisältyy Mic 2, ei Mic 3, kuten esimerkiksi Pocket 4 tulee Creator-kombossa. On myös pakko sanoa, että tässä Pocket 4P vlog-kombossa tulee todella paljon tavaraa. Esimerkiksi 3 erillistä latauspiuhaa kameralle, mikrofonille sekä kaukosäätimelle. Sitten tulee 2 erillistä lukitusjärjestelmää, tämmöistä hihnaa ohjaimelle sekä kameralle. 2 erillistä pussukkaa, toinen tämmönen kova, johon mahtuu tärkeimmät plus kamera. Ja sitten tommonen pehmeä pussi. Ja nyt, jos haluaa kamera sinne laittaa, niin se mahtuu, mutta itse käytän sitä juuri piuhojen säilymiseen. Eipä tässä unboxauksessa sen kummempaa. Annetaan teidän katsoa rauhassa se loppu. Sellainen unboxaus tällä kertaa. Ennen pimeätestiin siirtymistä otetaan vielä nopea vertailu D-Login ja D-Log 2 välillä. Katsotaan tällä hetkellä D-Log-kuvaa ja siirretään näin D-Log 2. Vaikkakin tämä D-Log 2 sallii kuvauksen isoarvolla 100, olen kuullut paljon juttua, että sitä ei kannata käyttää, sillä kyseinen isoarvo ei tuota hyvää dynaamista aluetta. Parhaana alueena pidetään noin 4-800. Näin minimoidaan kohina varjoissa sekä saadaan paras dynaaminen alue. Se ei tuonne 17 stoppiin mitenkään pääse, vaikka DJI näin markkinoikin. Se on labra-olosuhteissa saavutettu luku, mutta oikeassa maailmassa niin päästään sinne parhaaseen, mihin pystytään päästä. Vielä toisena pointtina D-Log 2. Kannattaa kuvata hieman ylivaloitetulla kuvalla, eli liian kirkkalla toisin sanoen, ja tuoda sitten jälkikäsittelyssä kuvaa alaspäin. Profiilin luonne on semmoinen, että varjoissa pysyy paras laatu silloin, kun niihin valotetaan hyvin ja annetaan kirkkaiden kohteen hieman ylivalottoa, sillä niissä säilyy data hyvin pitkälle, mutta ne voidaan sitä jälkikäsittelyssä toki himmentää sopiviksi. Näin saavutetaan puhtain kuva ja paras dynaaminen alue. Siirrytään tosiaan nyt pimeätestin pariin. Tervetuloa hyvin aamuisen sekä oikeasti pimeän hämärätestin pariin. Joo, toivottavasti näyttää hyvältä. ISO 1600 ja shutter speed 1/30. Eli tosi hidas suulin aika kyllä, mutta ei se mitään. Miltä näyttää D-Log 2. Teille, jotka tällä mahdollisesti haluaa vloggailla hämärällä. Valaistusaste on tällä hetkellä aika tämmönen realistinen. Ei ole ihan pilkkopimeä taivas kyllä kuultaa ja valoa, mutta ja katuvalojakin löytyy, mutta ei ole todellakaan mikään kaupunginvalaistus, keskustavalaistus siis. Ja tässä vielä nopea vertailu DJI Action 6 sekä Pocket 4P välillä. Huomioitavaa, että Action 6 kuvaa D-Log M väriprofiilissa, kun taas Pocket 4P kuvaa D-Log 2 väriprofiilissa. Edelleen ollaan melko hämärässä. Molemmat kamerat ovat ISO 1600 arvossa sekä shutter speedillä 1/30 sekuntia. Ainakin esikatselusta katsellen, niin Pocket 4P näyttää olevan melkein ylivalotettu. Plus 1 EV, kun taas Action 6 näyttää olevan aika hyvin valotettu. Veikkaan, että se on kanssa aika melukasta kuvaa. Ensimmäinen todellista ärsytystä aiheuttava asia tässä kamerassahan on tämä. Eli kun ollaan D-Log 2 profiilissa ja halutaan zoomata
niin kameralla voi valittaa. Eikä tee esimerkiksi itsevaihdosta ensin D-logiin ja sitten zoom-kamera. Tämä olisi huomattavasti mukavampi käyttöinen ominaisuus, jos kamera tekisi tämän vaihdoksen itse, eikä tarvitsisi mennä joka kerta tuonne menuun. Ja tässä vielä 3x telezoom-objektiivi. Huomionarvoista, että tämä objektiivi ei pysty kuvaamaan D-Log 2, pelkästään D-Logilla. Ja tässä vielä nopea vlogaustesti kameralla ilman erillistä mikrofonia. Eli täältä Pocket 4P:n mikrofonit kuulostuvat. Ja koska tämä jotain kuitenkin kiinnostaa, niin tältä kuva näyttää, jos vlogaa 3x kameralla. Tavallaan hienoa, mutta on tämän hieman ahdasta. Ei näin. On aika reippaasti ylivalatettuja. Mulla tosiaan löytyy tämä Smolrigin VND-filtteri. Erittäin kätevä tähän kameraan, sillä näin filtterejä ei tarvitse fyysisesti aina vaihtaa, vaan riittää, että sitä hieman pyörittää. Testataan vielä, miltä taivaan yksityiskohdat näyttävät. Tuossa on kyllä pilvi juuri päällä, että siellä ei ole hirveästi mitään katsottavaa ole, mutta vähän pyöräytetään. Niin siellä pitäisi vielä sinistä näkyä ja samaan aikaan kasvojeni varjopuolen täältä pitäisi näyttää hyvältä. Mikäli näin, niin voidaan dynaamisen alueen todeta olevan oikein hyvä. Tässä vielä pikainen testi 3x teleobjektiivin vakaudesta kävellessä. Tässä huomaat, että tässä on jo todella paljon elektronistakin vakautusta, sillä kuva on ikään kuin liimattu tiettyyn pisteeseen, mihin osoitetaan kameraa. Tämä on toki hyvä asia. Ja näin tämä video alkoi tulemaan päätökseen. Heitän vielä sen verran palloa teidän suuntaan, että pyytäisin tuonne kommenttikenttään ehdotuksia, kysymyksiä, mielipiteitä, mitä tahansa tähän kameraan liittyen tai tähän videoon liittyen. Pyrin sitten parhaani mukaan näitä kyselyitä ja ehdotuksia toteuttamaan. Kiitos valtavasti katselusta. Tämä oli Pocket 4P:n ensifiilistely sekä unboxaus. Nähdään seuraavan videon parissa. Hei hei!